Noin, mulla on nyt kaikki pakattu. Meillä alkaa kohta toi tunti yläasteella, muistikko? Mulla on kaikki mikä? Pakattuna. Tunti. Joo, muistin mä. Noniin, mä lähden jo. Mä tuun perästä. Perästä. Mä tuun perästä. Noniin, mä odottelen sua tuolla. Joo. Joo, me pidetään noille, mitä oppitunteja pidetään noille koululaisille. Nyt meillä on joku seksitunti. Mennään, puhun seksistä ja tämmöisistä. Ysiluokkalaisille mennään. Ihan tosi kiva. No niin, oppilaat. Aina välillä me nuoriso-ohjaajat pidetään tällaisia erilaisia oppitunteja. Ja tänään oppitunnin aiheena onkin sitten sometunti. Eli somesta asiaa. Some. No. Meillä on myös nyt tälleen välituntitoimintaa koululaisille. Mitäs meillä on tänään ohjelmassa? Kerro. Tällä hypi. Meillä on hyppynaru hyppimistä. Eli hyppynaru hommia. Yes. Mitä välituntitoimintaa tänään on? Tänään on hyppynän hyppimistä, eli ei muuta kuin pomppinoa. Haluatko sä pyörittää he jalkoon? Ei kun mulla on tuolla semmonen juttu, mä menen käymään nopeen kielen. Okei, no me pyöritellään sillä välin, niin tuutko sä kohta sitten? Joo, mä tuun ihan kohta. No niin, tää on ihan mun lempijuttu. No niin, ja sitten lähtee. Yksi ja kaksi ja kolme ja neljä ja viisi ja kuusi ja seitsemän ja kahdeksan ja... No niin, aina hyppyjen välissä on kyllä hyvä pitää taukoa, okay, so. Tää musta ei juoda vettä. Vettä kanssa kyllä, pitää nesteyttää itseensä. Mutta hetkinen, eikös tuolla ole yksi nuoriso-ohjaaja? Melkein jään kiinni.